2, 1, palaa. Pikku heilahti, damn you. Saaressamme paukkoja ja pommeja, juhannus 2012. Oi! Se oli hyvä! Ei voi olla luokkaa! Ei mitään! Kuuleko! Järvel kaikki! Ota jotain tuota räjähtävää ainetta. Kumpi parempi? Se olisi isompi. Tää on varmaan hyvä. Ei muuta kuin käyttötarkoitu kassalle. Tätä käyttää kannattaa. Paine alta! Annahan mennä. Siellä ne lepää. Nyt se hajosi. Sitten on savuttunut.